Tampereella kotijoukkue Tappara saa Kärppiä vastaan hyvän startin. Kärppien painostuksen jälkeen Pekka Saravo ja Jarkko Pyymäki pelaavat paikan Jyri Junnilalle, joka ohjaa kiekon sisään ajassa 5.45. Ja vain 27 sekuntia edellisestä aloitus Kärppien puolustusalueella. Aloitusvoitto ja kiekko viivaan Juha Leimulle. Mies laukoo Ville Niemisen kautta, kiekko kimpoaa Timo Koskelalle, joka iskee Tapparan 2-0 johtoon. Huhha hei ja 3-0. Pekka Saravo antaa kiekon Steve Guolalle, jonka taituruus näkyy tässä. Huikea syöttö Timo Koskelalle, joka saa kunnian viimeistellä illan toisen osumansa. Kolmas erä ja kierroksen upein maali on valmis. Mika Viinanen ja Dimitri Juskevits alustavat paikan Pavel Rosalle, joka kävelee huikealla askelkuviolla halki Tapparan puolustuksen. Ja jotta nautinto olisi täydellinen, katsellaan homma vielä hidastettuna. Hyvät naiset ja herrat, Pavel Rosa. Kärppien kirjaa kuitenkin torsoksi. Tappara iskee kiekon tyhjiin. Maalin tekijänä Niklas Luseniuksen syötöstä Steve Guola. Tappara on voittanut 3 ottelua perän jälkeen. Maaliero huikea 14-6.